Yle Kallellaan? Minkä takia Katarina Sourin saamelaisteos kohautti? Tänään pohditaan ilmiötä nimeltään Voke ja intersektionaalisuus kahden herran kanssa, jotka molemmat pohtineet aihetta. Studiossa historioitsija Ari Helo, joka on julkaissut ihan vasta ikään teoksen intersektionaalista vai valkoista ylivaltaa ja sitten kielitieteilijä Janne Saarikivi, joka on kirjoittanut myöskin Tämän teeman ympäriltä. Kirjassa on hankalat sanat ainakin tuoreessa kirjassa. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiitos. Hei, aloitetaan ihan tuolla tuoreella esimerkillä Suomesta. Täällä on viime aikoina puhuttu kovasti tästä Katarina Saurin saamelaisteoksesta, josta sitten jotkut saamelaisaktivistit loukkaantuivat. Muun muassa Petra Laiti, joka kuvasi tuota teosta tai syytti sitä kulttuurisesta omisemisesta ja sitten tietenkin saamelaisväestön stereotyyppisestä esittämisestä. Ja Lux Helsinki sitten pohti pitkään, että laittaako ne ylipäätänsä teosta esille, mutta päätyivät sitten lopulta laittamaan sisältövaroituksen kanssa. Niin Ari, oliko tässä kyse vokeesta? No, oli aivan selvästi, että äh, äh, kyse on siitä, että äh, miten alkuperäiskulttuureja nyt sitten saa esittää tämän valkoisuus, äh, paradigman sisä, sisältä katsoen. Eli, eli että kun me olemme kaikki äh, valkoisen ylivallan edustajia lähtökohtaisesti valtakulttuureissa, niin meidän pitäisi jotenkin aivan erityisellä tavalla suhtautua kaikkein, ka kaikkiin vähemmistöihin ja, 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 ja varsinkin alkuperäiskansoihin. Mutta mä, mä henkilökohtaisesti ihmettelen tässä se, lähinnä sitä, että et minkä takia taiteesta on tullut niin kuin ala, jossa niin kuin puhutaan vain siitä, että mikä, mitä siellä ei saa olla. Aivan, niin. <coughs> et, Sisältövaroituksia että... Mitä Janne sä tuosta keissistä? No lähtökohtaisesti mun on tietysti hyvä, että ö, tota, vähemmistöihin suhtaudutaan jotenkin sensitiivisesti ja, ja tota, pohditaan niiden tota, ö, erilaisia tai niihin liittyviä kuvastoja taiteessa ja ö, julkisessa keskustelussa. Mutta sitten tietysti toinen asia on sitten se, että ö, ihmetyttää jonkun verran se, että kuka saa edustaa vähemmistöjä kuka saa sanoa, että vähemmistö on tätä mieltä tai tuota mieltä, koska nämä vähemmistöt koostuu tuhansista ihmisistä ja ö, on keskenään myös eri mieltä kaikista mahdollisista asioista. Ja sitten toinen asia, mikä tässä tietysti tulee ö, minusta, niin on tuo taiteen vapaus, että taiteen vapaus on perustuslaissa taattu. Minusta näyttää siltä, että taideinstituutiot on usein aika ö, ö, tällaisia, että ne – Mainehaitan pelossa reagoivat hyvin nopeasti, jos yksi tai kaksi ihmistä sanoo, että jokin asia ei heitä miellytä, mm. ja julistautuu sitten jonkun ryhmän, kuten nyt sitten saamelaisten tai transsukupuolisten tai sukupuolivähemmistöjen edustajaksi, niin sitten taideinstituutiot välittömästi perääntyvät. Minusta taideinstituutiot voisivat puolustaa taiteen vapautta. Mm. Luks Helsinkihän kuitenkin nyt sitten tämän, esi tämän teoksen julkaisi, mutta laittoi tämmöisen sisältövaroituksen, jota sitten ilmeisesti soitettiin siellä, siellä niihin, satoja kertoja. Ni, äh, mitä ajattelit tästä sisältövaroituksesta? No äh, tämä on osa tätä intersektionaalistista vokekulttuuria, eli, eli äh, Yhdysvalloissa tuulle viemä elokuva, kun se tuli uudelleen. Äh, näihin, näihin tuota suoratoistopalveluihin, niin siihen lisättiin uh, uh, sisältövaroitus. Että mulla, on, on kotona omalle uh, DVDlle se elokuva ja, ja, ja se, se, syy, minkä takia se muuten palautettiin näihin suoratoistopalveluihin, oli, että afrikkalais-amerikkalaiset olivat sitä mieltä, että se on upea elokuva. <lopuhun> <lopuhun> <Se>, kuten... <lopuhun> mutta, mut, mut, voi sanoa, että samanlainen problematiikka meillä on sitten, mikä tahansa, se on vanha, vanha intiani lännen elokuva. Uh, ne on kaikki a niin nyky etiikan mukaisesti rasistisia ne elokuvat. Et, et, äh, et, jos, jos me ruvetaan niin kaikkia kulttuurituotteita merkitsemään vartustekstejä, niin, niin, niin me, meillähän on 99 prosenttia kaikesta kulttuurista varoitettua tavaraa. Et, et, jos me ajatellaan, että kulttuuri on jotakin, mitä, äh, mistä me keskustellaan ja mitä me jaetaan, ja, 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 äh, ja, ja, että, ja että kulttuuri ylipäänsä merkitsee jotain. Että et, et, eihän kukaan purkaan pukeudu niin monikulttuurisuuteen vuoksi, vaan siksi, että se on uskonnollisen kulttuurin vuoksi tärkeä asia hänelle. Mm. Ja, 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 just tässä mielessä tämä intersektionalismin yksi oppi, joka on tämä täydellinen inkluusio, eli osallistaminen joka ikisen asian. Mm. Se tuottaa sen aivan järjettömän ajatuksen siitä, että Kulttuuri ei oikeastaan merkitsekään mitään, koska kaikkien pitää saada olla kaikessa mukana. Mutta eihän, eihän mikään kulttuuri a, a, ole kulttuuri muuten kuin sillä, että miten se erottautuu muista kulttuurisista piirteistä, muiden, mu, muiden mm. ihmisten kulttuureista. Mitä sinä, Janna, ajattelit siitä sisältövaroituksesta? Jos Lux Helsinki miettii, että miten, miten mainehaitta nyt tässä korjataan ja haluavat kuitenkin sen sitten esittää, niin sitten laitetaan tämmöinen sisältövaroitus, että jos joku loukkaantuu, niin tavallaan, laitetaan se konteksti. Niin, siinä se tietysti liittyy varmaan tämmöiseen kaiken läpäisevään turvallisuuskulttuuriin myöskin, että meillähän on tällainen tilanne, että kun presidentinvaalit ö, on esimerkiksi, niin kaikki ehdokkaat kilpailee sillä, että kuka tuota ehdottaa kovempia turvallisuustoimia Venäjän rajalle ja, ja kuka, kuka tuota, ö, Tuota, ehdottaa vi vieläkin turvallisempaa ö, jotain sotilasliittojärjestelyä ja muuta, ja sitten ö, samalla tavalla tietysti tällainen niin kuin läpi, läpitunkeva tai tällainen kaiken läpäisevä turvallisuusajattelu nyt sitten liittyy ö, jopa ö, kulttuurituotteisiin, että, että tuota, ö, kaikkea pitää varoa ja pitää tuota, jatkuvasti muistuttaa siitä, että jonkin asian näkeminen voi olla turvatonta esimerkiksi siten, että se voi herättää ajatuksia ja tunteita. <hysy> Minulle tulee turvallisuusvaroituksista yleensä hyvin turvaton olo. <hysy> olen, olen, ollut siis, muistan, muistan jotain aikoja, kun tota, liikuin paljon Moskovassa 2000-luvun alussa ja sitten sinne alkoi tulemaan tämmöisiä lap, ja metrojuniin, että varokaa terroristeja ja huomatkaa, että jos, tuossa on tuo, jos on yksinäisiä laukkuja tai muita, niin toimikaa välittömästi, tehkää näin ja varokaa tuota ja tätä. Sitähän tuo hirveän turvaton olo ja samalla tavalla kun mä oon nyt ollut jossain tämmöisissä tota, ää, taideinstituutioiden tilaisuuksissa, jossa koko ajan hoetaan sitä, että tämä on turvallinen tila, tämä on turvallinen tila ja nyt on tällaiset turvallisen tilan ohjeet, niin ainakin minuun ne vaikuttaa sillä tavalla, että tulee turvaton olo. Mä luulen, että moneen muuhunkin, ja ehkä se on tarkoituskin jollain alitajuisella tavalla. <spirituality and black conferdles> Niitä turvalliset tilat on, on myös tämmöinen yksi intersektionaalisuuteen liittyvä asia. Määritellään nämä termit tähän nyt ihan alkuun. Mitä tämä intersektionaalisuus ja vuke tarkoittaa? No mä olen omassa kirjassani määritellyt intersektionaalisuuden siten, että se on ajattelutapa, jossa ä, humanistinen tutkimus ja yhteiskunnallinen tutkimus ovat kummatkin lähtökohtaisesti syrjäytymistutkimusta. Ja sen lisäksi ä, ä, niitä tutkitaan tällaisen valkoisuusparadigman kautta, jossa kyse on siitä, että ä, länsimaisen 1900-luvun vaihteen imperialismin ä, kaikki käytänteet, kielenkäyttö, Äh, yhteiskunnalliset rakenteet ja kaikki muut on luoneet tällaisen kaiken kattavan valkoisen hegemonian maailmaan. Ja että kaikki muut ihmiset kuin äh, äh, tämä poliittinen eliitti ja, muut, ja, ja ja, heitä seuraavat valkoiset äh, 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 äänestäjät kärsivät tällaisesta hegemoniasta. Ja että äh, äh, vähemmistöryhmät on itse asiassa rodullistettuja ryhmiä. Mm. Eli, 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 eli että äh, äh, valkoisuus on sinällään jo rodullistamista, äh, mutta että valkoiset on nimenomaan imperialismin kautta rodullistaneet äh, äh, afrikkalaiset, afrikkalais-amerikkalaiset, äh, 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 kaikki muut vähemmistöryhmät alkuperäiskansojen myöten. Mm. Äh, ja kun tästä lähtökohdasta ruvetaan katsomaan maailmaa, niin maailma, maailmasta löytyy syrjäytymistä, mutta ennen kaikkea se löytyy yksinkertaisen selkeä syrjäytymiselle, ja se on se valkoinen hegemonia, jonka edustajia kaikki valkoiset ihmiset ovat. Ja kun afrikkalaisamerikkalainen äh, professori John McWater kirjoitti vokerassismista kirjan, jo, josta, josta tuli äh, äh, myyntimenestys, äh, niin hän selittää, että, että, että äh, tämä ajatus perustuu niin kuin siihen, että äh, äh, intersektionaalinen tutkimus itse asiassa ole mitään muuta kuin uskonto. Ja sen valituilla on äh, per, perus ovat tieto siitä, että he eivät saa koskaan sitä perisyntiään anteeksi, eli sitä, että he ovat valkoisen hegemonian edustajia. Ää, ja, ää, ja kaikille muille tänne on tarkoitus olla niin vapauttava. Uh, tieto tästä maailmasta. Mihin tämä johtaa niinku tutkimuksellisesti on se, että mitään muita rakenteita ei olekaan, kun vaan tämä valkoinen hegemonia, ja sen kautta se liittyy kaikki. Kyllä, ja sä käsittelet juurikin tätä tutkimusta uh, tässä sulkeutuvan. mut, Mutta mut, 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 uh, mut, uh, mut, uh, mut vielä se, että et, et VOKE on tämän intersektionaalisen epäpätevän tutkimuksen uh, populaarimuoto. Kyllä. Eli, eli sen politisoitunut muoto. Ja Janne sanoi, että sä et tykkää koko voke sanasta. Joo. Miksi? No ei, minusta vaan tuntuu, että se on tämmöinen vähän rajoiltaan epäselvä sana. Ehkä se sitten liittyy näihin amerikkalaisiin keskusteluihin. Ehkä se siellä voidaan jotenkin määritellä selkeämmin. Minusta tuntuu, että yleensäkin näissä asioissa on hyvä tehdä pieni ero sen suhteen, että miten vaikkapa nyt intersektionalismista puhutaan tieteellisessä tutkimuksessa ja sitten miten siitä puhutaan tämmöisenä, tämmöisenä niin kuin yhteiskunnallisena iskusanana tai varmaan voisi myös sanoa ideologisena käsitteenä. Ne on minusta keskenään hieman erilaisia asioita, että, että sinänsähän siis tässä näissä tämmöisissä intersektionaalisissa tutkimusparadigmoissa on alun perin ollut tämmöinen ajatus, että kun tutkitaan yhteiskunnallisia ilmiöitä, niin pitää ottaa huomioon rotu, sukupuoli, ikä, ö, yhteiskuntaluokka, tällaiset asiat. Ne pitää jollain tavalla tehdä läpinäkyviksi ja niihin liittyvät tota, erilaiset ö, valtarakenteet ja odotukset ja tota, stereotypiat ö, täytyy tehdä jotenkin näkyviksi. Siis minusta tässä sinänsä ei ole mitään vikaa. Minusta se on ihan hyvä ajatus. Toisaalta siinä ei ole myöskään mitään kovin uutta, ö, että niin kauan kuin etnografista tutkimusta on tehty, niin aina tietenkin on jollain tavalla huomioitu se, että ö, erilaiset ryhmät, mitä täällä maailmassa on, niin näkee maailman aika eri tavoin. Tämä nyt on ollut tiedossa siis humanistisessa tutkimuksessa jo useita satoja vuosia, että erilaisten etnisten ja ö, luokan tai sukupuolen perusteella määrittyvien ryhmien kokemukset ja maailmankuvat voi olla erilaisia. Mutta että sitten toisaalta sen ryhmän sisälläkin on usein merkittävää vaihtelua. Ja, ja minusta tässä, silloin kun tämä intersektionalismi ikään kuin erkaantuu tästä tämmöisestä tieteellisestä taustasta ja se jähmettyy tällaiseksi jonkinlaiseksi ideologiseksi, ideologiseksi käsitteeksi, niin silloin se ongelma on usein se, että äh, ruvetaan ajattelemaan, että, että ihmisen ajattelu, äh, maailmankuva, jotenkin määrittyy yksinomaan ryhmän jäsenyyden kautta, tähän ei tietenkään pidä paikkaansa. Kyllä ihmiset itsekin ajattelevat, ja he itsekin kokevat, ja heidän kokemuksillaan ja ajatuksillaan on valtavasti vaihtelua. Ja itse asiassa ryhmän jäsenyys ei ehkä aina ole niin oleellista, kun halutaan väittää. Tää. Et siinä on minusta usein myös kysymys semmoisesta ilmiöstä, että kun puhutaan tästä kulttuurisesta omimisesta, että joku ikään kuin haluaa omia itselleen koko ryhmän käsitteen. On paljon ihmisiä, jotka haluaa sanoa vaikka, että saamme ajattelevat näin tai, äh, tai tuota. Äh, transsukupuolista ajattelevat näin tai musta ajattelevat näin. Mm. Mutta siis jos me katsotaan aineistoja, että miten nämä ryhmät oikeasti ajattelevat, niin me huomataan, että itse asiassa ei se ole näin. Tämä on vähän samanlainen asia kuin, että naisasia, naiset ajattelevat keskimäärin naiseudesta ja naiseuteen liittyvistä kysymyksistä aivan eri tavalla kuin naiset keskimäärin. Öö, joka voidaan siis aivan hyvin todistaa siis erilaisilla aineistoilla. Aivan. Minusta, ja samalla tavalla siis vaikka rod rodulliset aktivistit tai vähemmistöaktivistit tuppaavat ajattelemaan asioista eri tavalla kuin se ryhmä mm. kokonaisuutena ajattelee, joka myös voidaan niin kuin aineistoilla osoittaa. Minusta tämä on nyt tärkeä muistaa. Kyllä, juuri ne. Mä pyydän hieman lyhyempiä kommentteja, koska meillä on kuitenkin Useita teemoja käsiteltävänä. Tuota, niin, sä sanoit, sä oot sanonut, että tämä kirja syntyi puolesta, että oot Äärimmäisen huolestunut tästä ilmiöstä, mutta kuten Janne sanoi tuossa, että tässähän tavallaan niin pyritään tuomaan esille valtarakenteita ja nä näyttämään, että ehkä niin nostamaan marginalisoituja ryhmiä myöskin ja näyttämään, että ketkä on lähellä valtaa ja ketkä sitten on, on antaa ääni niille, joilla ei ääntä ole ollut. Niin tavallaan mikä sinua huolestuttaa ja näetkö mitään hyvää tässä ilmiössä? Sanotaan, että se perustava ongelma tässä intersektionaalisuudessa on se, että se on ihan lähtökohtaisesti länsimaisen liberaalin yksilöajattelun vastainen. Se lähtee pohtimaan identiteettejäkin puhumalla ihmisistä ei yksilöinä koska he eivät ole kiinnostuneet yksilöidentiteeteistä, vaan erilaisena marginalisoituna subjekteina, joiden identiteetti muodostuu näistä valkoisen ylivallan kautta syntyneistä valtadiskursseista. Ja kun tätä ajattelua viedään tarpeeksi pitkälle, niin päästään sellaisiin käsitykseen, että opama esimerkiksi on vain mustat kasvot vanhalle valkoiselle ylivallalle, eli että kun ei hän tuonut aitoa niin kuin muutosta rotusuhteisiin Yhdysvalloissa, niin tämä todistaa sen, että, mm. että valkoinen ylivalta jatkaa tätä rasistista, rasistista politiikkaa sen takia, että me olemme sisäisesti kaikki valkoiset ihmiset rasisteja. Tämä on sen ajattelun se, se, se syvä perusta. Äh, juuri se, jota, jota, jota tämä musta amerikkalaisprofessori sanoi, että, että, että äh, äh, kärsitään perisynnistä, jota ei voisi saada anteeksi. Äh. Äh, ja, ja, ja kirjassa käyn 300 sivua sitä kuudella äh, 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 lähde, lähdeviitteellä läpi äh, äh, näitä, näitä tutkimustekstejä, äh, äh, joista näkee, että että intersektionaalinen tutkimus ei ole kiinnostunut erottelemaan esimerkiksi poliittis poliittisia valtarakenteita, taloudellisista valtarakenteista, ä, ä, eikä, eikä sillä ole mitään kerrottavaa, mitä sosiaalipolitiikalla pitäisi tehdä. Nyt se, se perustava ongelma on, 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 on niinku yksinkertaisesti se, että, että historiaa ei ymmärretä. Eli, eli historia ja historia toisinaan tahallaan väärin ymmärretään. Eli annetaan, annetaan ymmärtää länsimaisesta kulttuurista, että länsimainen kulttuuri eläisi ihan 1910-luvulla – Eli että ää, ikään kuin länsimainen tiedekäsitys olisi uskonut ää, rodun määrittävän ihmisen persoonaa nyt viimeisen sadan vuoden ajan. Ei ole. On nimenomaan sanottu, että rotu ei selitä tällaisista asioista yhtään mitään. Eli että mm. i, i, a, a, Uh, ihan erot, erot, eli pigmenttierot, on, on eri asia. Niin. Tätä... Ja, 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 uh, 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 ja juuri tämän vuoksi tämä rotukeskustelu on aivan järjetön, koska ei se tarkoita mitään muuta kuin, että tuodaan uh, 1700-lukulajinen rotuajattelu uudestaan, mutta käännettynä. Eli, ollaan kysymys, eli kyse on käänteisestä rasismista. Niin. Eli, eli, eli ollaan palaamassa niin rotuerotteluajatteluun lähtökohtaisesti. Ootko, ja tämä on vaarallista. Niin, Tätä ajatteluahan siis arvostellaan usein siitä, että se tavallaan äh, jakaa ihmiset etuoikeutettuihin ja uhreihin, tämmöisiin erilaisiin hierarkioihin. Ja laittaa sitten näitä hierarkioita vähän niin päinvastaiseen järjestykseen, kun on perinteisesti tehty niin kuin esimerkiksi ihonvärin tai sukupuolen tai seksuaalisen suuntautumisen perusteella, mihin ihmiset ei pysty itse vaikuttamaan. Ja tämä niin käänteinen rasismi, tulee usein tässä kritiikissä esille, niin miten sä katsot tätä? oletko samaa mieltä vai eri mieltä tästä kritiikistä? No kyllä mä pääpiirteessä oon samaa mieltä, että tota ö, siis minusta on selvää, että on, on siten, että on ö, olemassa siis kaikenlaisia, er, erilaisissa konteksteissa on aina kaikenlaisia alistettuja tai alisteisia ryhmiä ja on, on hegemonisia ajattelutapoja ja marginaalisia ajattelutapoja, mutta että sitten minusta ä, ei pitäisi olla liian yksinkertaista käsitystä vallasta myöskään, että ä, jos minä nyt vaikka olen valkoinen heteromies, niin ä, se ei tee minusta millään lailla kaikki voipaa, että on olemassa jotain tilanteita, jossa se saattaa auttaa minua säästyn samppan ja baarissa, ja poliisin etniseltä profiloinnilta, ja tällä tavalla minulla on hyvä olla. Mutta sitten meillä on tietenkin paljon erilaisia muita tilanteita, joissa se saattaa olla huono asia. Että jos minä astun, astun tuota puhos tuota halalkauppaan tai tuota itä helsinkiläisen betonisillan alla kokoontuvaan räppirinkiin, niin sielläkin on omat valtarakenteet. Ja, ja tota, se mikä on. Helsinkiläisessä keskustan samppanibaarissa eduksi, niin on siellä sitten haitaksi. Mm. Eli, eli valtahan aina konstruoidaan kaikissa tilanteissa uudella tavalla ja eri tavoin. Mm. Ja nämä valtarakenteet eivät ole mitenkään tämmöisiä monoliittisia, että se on mun hyvä aina muistaa. Että ne aina, aina uudestaan joka tilanteessa, tässäkin tilanteessa, meille luo, luo, tulee jotain tällaisia sosiaalisia valtarakenteita. mikä tahansa tilanne luo aina uudestaan. Miten tuo voke sitten näkyy Suomessa? Että nyt tuli tämä Katarina Souri-esimerkki, mutta että osaisitko antaa muita esimerkkejä? Tuossa kirjassa mainitset muun muassa THL rasismisivut. No äh, äh, THL äh, suomalaisen viranomaistahon äh, aidosti kertoo, äh, että äh, meillä on ongelmana tämmöinen valkoinen hauraus, joka tarkoittaa juuri sitä, että valkoisten pitäisi niin kuin, havahtua tähän sisäiseen rasismiinsa. Uh, ja tämä valkoinen hauraus on amerikkalaisen Robin ke kehittämä termi. Uh, joka like kirjataan. Joka, uh, uh, joka on ihan pseudopsykologinen uh, ajatus siitä, että, että uh, me kaikki valkoiset ihmiset uh, ollaan aina ajateltu jotenkin rodullisesti ja rodullistetaan muita. Ja että me ennen kaikkea tiedetään, että äh, ne meidän ro, mu, mu, äh, toiseuttamat muut rodullistetut ihmiset on jotenkin vähempiä rosia kuin me. Mm. Äh, eli eli, eli koko, tämä ajattelu, koko tämä ajattelu perustuu siihen näkemykseen, että, äh, että äh, valkoisuus on jotenkin homogeeninen asia. Äh, ja mulla on tuo kirjassa yksi intersektionaalisesti, intersektionaalisesti ajatellen tutkija, joka niin kuin mainitsi ohimennen, että äh, pohjoismainen äh, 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 valkoinen miehisyyskulttuuri on sekin heterogeeninen. Ja mä ihmettelin sen kirjassa juuri sitä, että jos tämä voidaan periaatteellisesti myöntää, minkä takia se ei näy missään tutkimusteksteissä, eikä missään analyysin osissa. Mm. Eli että me ollaan johonkin kanssa hyvin erilaisia ihmisiä. Me ollaan... Ää, eri mieltä vaikka mistä, ihan koko ajan. ja se valkoisia ää, miehiä molemmat. Niin ja siis ja se mutta, mutta, lailla... mutta se ei tee meistä samanlaisia, eikä, eikä, mm. a, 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 eikä se tee meidän ajattelusta samanlaista, eikä se tee meidän ajattelusta a, samanlaista. Jos katsotaan, että ketkä Suomessa on, on oikein huono osasia, niin kyllähän ö, ne on usein myös valkoisia miehiä. Vanhempia. Vanhempia valkoisia miehiä. että Miehiä on siis kymmenen kertaa enemmän vankiloissa kuin naisia. Heillä on siis enemmän mielenterveysongelmia, he elävät vähemmän aikaa. Heillä on enemmän väkivaltaa, enemmän väkivallan uhreja miehissä, enemmän tapaturmia sattuu miehille. Ja jos nyt menee sitten katsomaan suomalaisen taantuvan taajaman jonnekin Pahnan pohjimmaiseen räkälään, että ketä siellä istuu, niin valkoisia miehiähän siellä istuu. Ne on hyvin, hyvin erilaisia valkoisia Sekä, sekä kun... yhteiskunnan huipulla että yhteiskunnan siinä pahdan pohjimmassa, eli hyvin polarisoituneesti nämä miehet. Niin, nimenomaan. Ja sitten jos, jos nyt halutaan tarjota joku niin sanottu intersektionaalinen analyysi, eli sellainen analyysi, joka, joka huomioi sukupuolen ö, lisäksi, ja sukupuolen ja värin lisäksi myös esimerkiksi luokan, asuinpaikan, iän, ö, erilaisia ö, terveyshommia ja muita, niin tota, ö, silloin tietenkin pitää myös huomata se, että että tota, äh, valkoisuus ja mieheys ei ole pelkästään etuoikeus, vaan, vaan myöskin äh, taakka ja haitta mm. jossain toisessa kontekstissa. Aivan. Juurinen. tota puhemies Jussi Hallaahon nosti keskusteluun itse asiassa tällä viikolla ylen ja ylen politisoitumisen ja syytti yleä äh, suoraan vasemmistopropagandan tekemisestä, niin miten te katsotte tätä keskustelua? Onko yle tai mediakenttä yleisesti jotenkin vokeutunut tai mennyt johonkin suuntaan? Uh, no uh. Voihän, jos nyt ajatellaan intersektionaalisuutta ja vokea samana asiana tässä yhteydessä, niin onhan yliopisto ympäröissä nähty täydellinen vallankumous tässä suhteessa, että mullekin on Itä-Suomen yliopistosta, Turun yliopistosta ja Helsingin yliopistosta yhteensä ainakin kuusi naisopiskelijaa tullut erikseen kertomaan, kuinka ahdistavaa on olla kursseilla, kun ne on niin ideologisesti latautuneita nykyisin. Eli että ää, ää, kun opettaja ää, kertoo tästä valkoisesta hegemoniasta, niin sen kyseenalaistamista ei uskalla enää tehdä siellä luokassa kukaan, koska ei haluta ryhtyä riitelmään tällaisesta asiasta ja tiedetään, että sillä opettajalla on valtava teoreettinen apparaatti, jolla murskata tämä. No, no, mutta mutta että kun tämä on lävinnyt kaikkialle, niin näkyyhän Helsingin Sanomien jutuissakin. Siellä oli esimerkiksi juttu tästä, että Friendit-sarjassa, tämä oli otettu suoraan Amerikasta se juttu, että Friendit-sarjassa niin tekijät pahoitteli sitä, etteivät aikanaan olleet tarpeeksi inklusiivisia, että siellä oli afrikkalaisamerikkalaisia ja alkuperäiskansan tässä Valkoisten ystäväpiirissä New Yorkissa, jota oli neljä ihmistä siinä, siinä sarjassa koko ajan. Ja Helsingin sanomissa kerrottiin, että suoraan aivan ilmeisesti amerikkalaisesta lähteestä, että he pahoittelivat, ettei heillä ollut mukana rodullistettuja ihmisiä. Eli että etniset vähemmistöt, ei olekaan etnisiä vähemmistöjä, vaan ne on rodullistettuja ryhmiä, mm. eli että joku on tehnyt tämän pahan teon, ja, äh, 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 ja tästä päästään tähän syyllisyysjuttuun, josta, ja mä oon vielä nähnyt, kirkkujen edes muun muassa oli, oli, oli vihreä kansanedustaja, joka, joka vannoi, että, että ei intersektionalismi tai voke niin valkoista miestä syytä, että se on ihan naurettava väite. Ja, ja, äh, äh, ja mun kirjasta löytyy sata lainausta, joissa se syytetään ihan eksplisiittisesti. <coughs> Miten sinä, äh, Janne, katsoit tuota puhemies halla aloittamaa keskustelua Ylen, Ylen politisoitumisesta? Sinä olet Ylellä muun muassa jälkiviisaissa panelistina ja, ja kirjoitat sinne myös kolumniin. No niin, no... Minusta, sen, vastasti, minusta se, se kova... nyt oli halla normaali populistinen veto, että ei se nyt ollut sen... Ihmeempää. Totta kai, totta kai mediassa näkyy aina kaikenlaiset ajan virtaukset. Ja tuota, ö, ja tuota varmasti on siis siten, että jos, jos jonkinlainen diskurssi, uudenlaisen diskurssi, uudenlaiset diskurssityypit alkaa leviämään, niin tietysti se sitten näkyy yleensä ja Hesarissa ja tuolla lailla. Mutta että, mä en ole aivan varma siitä, että Ö, ovatko nämä niin kallellaan kuin hallaaho väittää, että minusta kuitenkin tuntuu, että Suomessa tiedotusvälineissä on vielä aika monenlaista aineistoa. Ö, sitä pitäisi tutkia, sanotaan näin. Kun olen itse tutkija, niin sitä voisi yrittää jotenkin tutkia, että onko näin. Aivan. Sehän on yleinen, yleinen väite, mutta minusta tuntuu kuitenkin, että Yleensä kaikki ihmiset aina kokevat, että yleisradio tuota, on heitä vastaan, että myöskin myöskin tuota, sitten vasemmistolaiset ja voke-ihmiset kokevat, että yleisradio on hirveän hegemoninen ja valkoinen ja sitten taas oikeistolaiset ja ja tuota, antivoke-ihmiset kokevat, että se on kauhean vasemmistolainen ja, ja tuota, tuota, voketettu. Minusta tuntuu, että siellä on vielä aika monenlaista sisältöä. Mikä ongelma siinä on, jos poliittinen vokeaktivismi lipuu akatemia? Miksi se on ongelma? Se on ongelma sen takia, että se ä, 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 yhdenmukaistaa sitä ä, tutkimusmuotia ä, ja kuten mä tuossa kirjassa todistan, niin intersektionaalinen lähestymistapa ä, ei ole ä, tieteellinen lähestymistapa lainkaan. Ja tämä johtuu siitä sen ideologisesta lähtökohdasta, eli että se jo tietää, mistä ihmisen syrjäytyminen johtuu. Ää, eikä se koskaan ole kiinnostunut kysymään, että ää, minkälaisia ää, ää, mielenterveydellisiä ongelmia sinulla millaisia perheongelmia sinulla on kenties, ää, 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 miten on oma jaksamisen laita, ää, ää, oletko ää, jäänyt vaille sitä unelmiesi työpaikkaa tai niin, ja niin edelleen. Vaan kaikki nämä asiat Niihin tiedetään jo syyllinen ja, ä, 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 ja ennen kaikkea ä, nämä eivät ole, kenen, nämä, nämä ei ole tutkimuksellisesti niin kiinnostavia ä, yksilö, y, ä, yksilötasolla lainkaan, mm. vaan ollaan kiinnostuneita vain siitä, että löydetään sorrettuja ryhmiä, mm. Kyllä. joita joku kummallinen valko valkoinen hegemonia ja valtadiskurssi Sortaa lähtökohtaisesti ja että ihmisten kaikki ongelmat, oli niin kuinka henkilökohtaisesti tahansa ja kuinka äh, sanotaan, että se äh, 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 ongelmahan saattaa kestää vuoden ja sen jälkeen olla 50 vuotta onnellinen avioliitto. Äh, Mutta äh, mut, äh, kun, kun kaikki on niin kuin ajals, ajassakin kiinni, niin puhuminen siitä, että äh, äh, meillä on kaikki asiat ollut väärin yli sata vuotta. On täysin järjetöntä. Se ei auta analysoimaan mitään. Yhdysvalloissakin on lopetettu rotuerottelu 1960-luvulla. Eli, eli ä, tähä, ä, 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 koko länsimainen kulttuuri on erottautunut tällaisesta rotuajattelusta aivan eksplisiittisesti iän kaiken sitten. Mm. Ja nyt. Tämä rotoajattelu halutaan 1700-luvun tapaan tuoda uudelleen tänne, vaan että saataisiin tämä käännettyä jotenkin, tämä keskustelu. Ja sitten voi miettiä, että et, et mistä ihmistä me keskustellaan. Että ä, ei ole minkäänlaista valkoista, valkoista identiteettiä vieläkään, eikä tule. Niin, tota niin. Miten sinä olet? Oletko sinä törmännyt siellä akatemiassa, kun yliopistopiireissä pörräät niin tähän intersektionaaliseen ö, asenteeseen tai vokeen? Joo, siis totta kai yliopisto koko ajan tulee kaikki uusia tutkimussuuntia ja uusia ajattelusuuntia, jo joilla on sitten aina vaarana ideologisoitua myös ja, ja ne, ne niin kuin muodostaa sitten tämmöisiä, niin kuin sanotaan, tutkimusparadigmoja, jotka sit saattaa olla sellaisia, että niihin liittyy tämmöisiä niin ideologisia ö, tota, oletuksia, jotka, joita ei ihan hirveän paljon tuota, sitten kriittisesti käsitellä. Siis sinänsähän yliopistotoiminnan pitäisi aina, aina olla sellaista, että se on niin kuin mahdollisimman kriittistä. Eli yliopistonhan pitäisi siinä työssään ja opetuksessaan analysoida kriittisesti aina nimenomaan tiedon perusteita ja tiedon tuottamisen perusteita ja, niitä erilaisia arvojärjestelmiä ja arvoasetelmia, jotka siellä tiedoksi kutsutun tai tiedoksi luulun tai oletetun asian taustalla on. Ja, ja tota, tieteen historiasta tiedetään, että näin ei aina tapahdu, ja että sitten aina tulee joku uusi paradigma, jossa, jossa, vähän aikaa ollaan ja sitten myöhemmin joku alkaa kysyä, että oliko tässä paljon järkeä ja sitten asiat menee eteenpäin. Ö, itse toivoisin, että, tota, että tota yliopistoinstituutiona menisi mahdollisimman vähän mihinkään muoteihin mukaan koskaan. Et itsekin olen nyt kiinnittänyt huomiota siihen, että yliopisto tarjoaa esimerkiksi antirasismikoulutusta. Ö, siis minusta Sekin on mielenkiintoista, että miksi ei riitä, että on tasa-arvo. Niin, miksi ei riitä, että on tasa-arvo? Miksi pitää olla antirasismi? Että se on mielenkiintoinen tämmöinen... Äh, Onko ongelma siinä siinä koulutuksessa jos ajatellaan, että rasismista pitäisi kuitenkin päästä eroon? Ää, rasismista tietenkin pitää päästä eroon, mutta siinä on tietysti tämmöinen ajatus, että, että yliopisto olisi jotenkin vanhastaan ollut kauhean rasistinen. Mä en oikein usko siihen. Minusta tuntuu juuri, että jos, pitää etsiä joku sellainen instituutio, joka on aika vähän rasistinen yhteiskunnassa, minusta tuntuu, että yliopisto juuri on sellainen. Yliopistohan on aika yliopisto niin lähtökohtaisesti meritokraattinen, eli, siellä eli siellähän siis pitäisi olla niin, että, että tota, katsotaan ihmisen niin kuin tieteelliset ansiot ja argumentin pätevyys ja sitten sen jälkeen tota, millään ei ole mitään väliä, ei sillä, että oliko argumentin esittäjä mies vai nainen vai musta vai valkoinen vai, vai tuota, jokin muu ja tämähän nyt on aina ollut niin kuin yliopiston ytimessä, että sitten jos, jos siellä alkaa leviämään tällainen ajattelu, että me ollaan nyt kaikki jotenkin ö, Sisäisesti jollain sellaisilla tavoilla, joita me emme edes voi itse hahmottaa tai tietää niin kuin kauhean rasistisia, niin minusta se ei, ei, ei kuulosta kauhean järkevältä. Mutta en tiedä, kuinka moni yliopistossa todellisuudessa näin ajattelee, ja minä luulen, että tämä on aika harva. Oh, mutta Helsingin yliopistossa toimii tämmöinen inek. Uh, uh, yhteisö, uh, uh, joka on nimenomaan tähän inequalitista uh, uh, aj ajatusta, eli, eli, uh, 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 eli, lähtökohtaisesti intersektionaalista uh, valkoisuushegemoniaa vastustaa. Uh, ja meille esimerkiksi viime lukuvuonna uh, viikoittain uh, uh, tuli tekstejä uh, opetushenkilökunnalle siitä, kuinka, rasist, uh, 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 kuinka tärkeää yliopistoissa olisi vastustaa rasismia kertaakaan ei kerrottu, että missä sitä rasismia on nyt havaittu. Afrikan tähdessä, Eikö siellä Joo, no, no, mutta Afrikan tähtikään ei ole semmoinen, mitä, mitä me käsitellään yliopistossa kovin paljon. <coughs> mutta mut, mut, mut sen lisäksi tämä inekyhteisö toi aivan avoimesti niin kuin, uh, tämän amerikkalaisen day-ajattelun, eli, eli diversity, uh, equality, inclusion uh, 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 konseptia oli, oli tuo, tuomassa Helsingin yliopistoon. Ja tämän ajattelun yhtenä perusideana on se, että yliopistojen rekrytointia muutettaisiin tästä meritokraattisesta ajattelusta poispäin tasa-arvoistavaan ajatteluun. Eli että yliopistojen rekrytoinnissa ei otettaisiin huomioon niin abstrakteja käsitteitä niin selkeästi ainakaan kuin nykyisin, kuten tehdyt julkaisut, opetusansiot – Rahoituksen, hankittu rahoitus ja niin edelleen, vaan pitäisi erityisesti katsoa sitä, minkälaiset ansiot tutkijalla on rodullistamisen problematiikkaan liittyen. Siis missä Helsingin yliopistossa? Helsingin yliopistossa ollaan kannattamassa näitä D-kriteerejä, joita on kannatettu Yhdysvalloissa Kanadassa jo kymmenisen vuotta. Uh, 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 tätä D-ohjelmaa esimerkiksi havali yliopistosta juuri erotettu uh, tai eronnut rehtori uh, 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 professori Gay uh, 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 oli, oli edistänyt oli edistänyt oikein, oikein okay. niin ansiokkaasti, ja, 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 hänet painostettiin tästä rehtorin paikaltaan pois juutalaisvastaisten uh, mielipiteidensä vuoksi, ja sen vuoksi, että hän oli jäänyt plagioimisesta plaki, uh, kiinni useaan otteeseen. Kyllä. Ja sen lisäksi, ja hän... että hän ei ollut koskaan elämässä julkaisun väitöskirjan jälkeen yhtä ainutta monografiaa. Tämä liittyy itse asiassa siihen, kun Saska Saarikoski uh, Helsingin Sanomien... Uh pääkirjoitustoimituksen esimies tai pitäisi nykyään sanoa sen esihenkilö kirjoitti näin tätä pääkirjoituksessaan, että mitä kauemmas tieteen ytimestä edetään yhteiskunnallisille, humanistisille ja lopulta taiteellisille aloille, sitä vähemmän akateemisessa kilpailussa on empiria ja sitä enemmän ideologia. Eli hän kritisoi yhteiskuntatieteitä tästä tavallaan ideologisoitumisesta ja vähän niin kuin empirian puutteesta ja ideologi- ideologisoitumisesta. Ja tästä nousi ihan valtava kohu ja Helsingin Sanomat sitten joutui pyytämään anteeksi tätä. Niin musta se oli itse asiassa just semmoinen aika, aika, jotenkin erikoinen näytös. Kun siis, tai joutui taipui pyytämään anteeksi. Niin, kun se oli aika, aika niinku viaton pääkirjoitus, jossa nyt yritettiin jotakin sanoa, ei ehkä ihan täsmällisesti, mutta siitä tuli niin kauhea haloo, niin minusta se juuri se, se halo, joka nousi. Siinä, si, siinä kai, jos nyt muistan oikein, siinä pääkirjoituksessa puhuttiin intersektionaalistisesta ideologiasta. Ja sitten Kyllä. nousi kauhea halo ö, ja todistelun tarve, että mitään intersektionistista ideologiaa ei ole olemassakaan. Ja sitten tuli niin kuin aukeamallinen Helsingin sanomien anteeksipyyntöjä ja taustoitustekstejä ja muita. Minusta se juuri. juuri koko tämä näytös toimii aika hyvin sen ö, asian ikään kuin todistajana, että kyllä tällainen jonkinlainen ideologinen rakenne varmaankin on olemassa, kun se näin paljon tuota aiheuttaa närkästystä ja anteeksipyynnön tarvetta. Hmm. kun yleensä varmaan kuitenkin pääkirjoitukset ovat aika tuommoisia, että ihmiset pystyvät lukemaan niitä myös ihan hyvän tahtoisesti ja kontekstuaalisesti, mutta tällä kertaa näin. Se oli hämmentävä episodi tästä aiheesta. Se oli tosi hämmentävä episodi ja nimenomaan juuri sen takia, kun Helsingin Sanomat niin ö, kauheasti pyyteli anteeksi jotain tuollaista, joka nyt oli mun mielestä kuitenkin periaatteessa ihan järkevästi sanottu. Kyllä. Ah. Hyvä. Kiitos oikein paljon, herrat. Meidän täytyy nyt, nyt ikävä kyllä pistää keskustelupakettiin, mutta ä, kiitos myös katsojille ja me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka. Kiitos. Kiitoksia.